Mä kerron teille nyt, mikä eroavaisuus on normaalitason tapaturmavakuutuksella ja laajatason tapaturmavakuutuksella. Normaalitason tapaturmavakuutus aina vaatii sen ulkoisen tekijän, joka on aiheuttanut tapaturman. Jos sä olet lenkillä ja kompastut kiveen ja kaadut. Tämä kivi on ollut tässä tilanteessa ulkoinen tekijä. Laaja tapaturmavakuutus. Tämä ei vaadi sitä ulkoista tekijää. Eli kaikki hitaasti syntyvät vaivat. Esimerkiksi juoksulenkillä sä et kompastu mihinkään kiveen, vaan sulla vaan yksinkertaisesti kantapäätä alkaa rasittaa. Tai kuvitellaan, että sä haluat jonkun muumimukin kurottaa jostain korkealta ja sitten olkapää siitä revähtää, muljettaa, venähtää. Kaikki tämmöiset hitaasti syntyvät vaivat, eli kulumat, mitä me ihmiset tehdään, me kulutaan, niin laaja tapaturmavakuutus kattaa nämä. Ja mikä parasta, mun lempikohta tässä on se, että laaja tapaturma ei vaadi terveysselvitystä, mikä on mun mielestä erittäin hyvä juttu. Ja laaja tapaturma maksaa esimerkkiasiakkaana 23-vuotias nuori mimmi 14 € kuukaudessa. Come on, 14 kuukaudessa, sä tiedät mitä tehdä.